Yeah. Ainoista kitinä, vikinä, ikinä ei oo hyvä ja meit muista jo mihinkään. Koska minä, mä ja meitä ollaan vähän parempi täs. Mulle riitä money ja naiskuva kaveri, tags, fuck this shit. Missä on videon autot ja tissit ja räppäri laukumat vitsit? Siit on loopi, joka sama jauhaa ja persissä ei voi laulaa. Miksi? Ellei oo pakko, niin ei edustella. Ja käspälle kehustella. Paitsi kun ollaan juottamas kavereita känniä yhtäkkiä. Kaikki haluu liittyy bändiin. Oli, oli. Professori titteli vaan moni, mut se on ihan eri story. En tätä päällä, täs pätää päällä. Se mitä sanon, bondi, saanko kuulon, että tänään täällä. Kun mikä tulee, niin äkki palaa. Tää ei oo rahaa räppiä, vaan sitten räpillä rahaa. Vaan aivo pianun pankki, niinkä flow on perässä. Eikä yks tekee hitiä ja muut tekee perässä. Mut nyt kun täältä tullaan, niin tälleen mä rullaan. Eikä mua kiinnostaa, että mitä muut sen tekee. Jos ei se on mega, niin lähden perässä. Jos ei se on mega, niin lähden perässä. One more the money, two for the show. MC Kosola ja uskomaton flow. Eli semilaiska jäävä, joka osaa vaan räpätä. Kädet heilu silloin niin kuin joku olis häkänä ja mä ressa. Kierretään Suomen joka mesta ja tehdään räppiä. Mitä joka kylä voi reppaa asioita. Siksi et jos vaan tuotto saa tai mikään mikä ei tuu multa luonnostaan vaan helpommalla tavalla mitä luulis. Biittejä, riimejä, scratcheja, hookiks ja biitti on läski. Kun that's how I do shit. Ja jos et sä tienny, niin nythän sä kuulit. Ja mun tyyli on slikki, niin kuin mun koko klikki. Siksi vika tikki ois tää kiva hitti. Pelkät nopeet massit mielessä niin kuin joku fucking pika vippi. Kun se ei oo mun tyylistä, tai sit sä oot erehtynyt tyypistä. Ota tyypit tästä nuutta ja vanhaa ja ennen kaikkea tyylikästä. Miten mä rullailen täällä menee? 100 henkselit repee. Mua ei kiinnosta et miten muut sen tekee. Jos ei se on mega, niin lähden menee. Se palautuu takäreen. Jos ei se on mega, näin mene. Jos ei se on mega, näin mene. Jos ei se on mega, näin mene. Jos ei se on mega, näin mene.